päivää tänä avon päivänä täältä Rovaniemeltä. Näin toivottavat Hillevi Hyttinen tarkkaamosta ja Juhani Lihtonen studiosta. Ja vaikka on vähän tämmöinen nuhruinen ilma, me aiomme lähteä matkaan Jerisjärvelle. Tulkaa mukaan, Resla odottaa. Matkalla Muonion järvikyliin. Jerisjärvelle Kangosvilleä tapaamaan. Puolisen vuotta sitten minä vierailin tuolla Äkäsjärvellä Pasi Paasin luona ja nyt on Jerisjärven vuoro. Täällä Muoniossahan on syksyn mittaan puhuttu metsäkysymyksistä ja aivan viime aikoina kansa on ollut liikkeellä Leustajärven kalanviljelyslaitoksen vuoksi. Kuka on sen puolesta, kuka sitä vastaan? Tutkijat ja virkamiehet ovat sanansa sanoneet, lehdet ovat kirjoittaneet, radio puhunut. Tavallinen kansa, ne ihmiset, jotka luonnosta todella elävät, niitä on kuitenkin vähiten kuultu. Ja kuitenkin tutkijalla saattaa olla kokemuksensa, ehkä yhden vuoden kokemus. Mutta mitä se painaa vanhan kansan kokemusten, ehkäpä 80 vuoden elämän rinnalla? Nämä järvikylät ovat Muonion ydinaluetta. Vaikka ovatkin kaukana kirkolta. Muistan itse, miten parikymmentä vuotta sitten ollessani virkamiehenä Muoniossa usein kirkonkylällä vähän naureskeltiin järvikylän elämälle ja ihmisille. Heitä pidettiin mettäperäläisinä. Mutta oppia ikä kaikki. Nyt olen itse syrjäkylän ihminen. Ja aika on minulle opettanut, että todellinen tieto, syvä elämänkokemus luonnosta ja luontaistaloudesta, se ei olekaan kirkonkylällä. Se ei ole tolppatien päällä, vaan kaukana syrjässä. Kukaan asiantuntija luontaistaloudessa? Oikeastaan semmoinen ei voi olla kukaan muu kuin se, joka yhä edelleen ottaa elantonsa ja leipänsä luonnosta. Se, jonka kohtapa ainoa vaihtoehto on juuri tämä luontaistalous. Mikko tuossa ajaa ja minä istun kuin pappi tässä Reslassa, ja kun oikein kurkkaan Mikon selän takaa, niin tuolla jo näkyy Kangosmikon kenttä, korkeat kynttiläkuuset, hongat siinä ympärillä. Tuolla Tikkatien päässä, sauna vesirajassa, olemme perillä.
istumme täällä Kangosvillen pirtissä. Hyvät päivät ja ensimmäiset kuulumiset on jo vaihdettu. Ja kohtapa tämä magnetofoni olisi saanut olla käynnissä heti alusta pitäen. Mutta eipä sitä hurrikas ensikertalainen tohtinut heti pirttiin tultuaan tätä kapsekkiaan avata. Mutta nyt on käytävä työhön käsiksi ja meillä on paljon muisteltavaa. Minäpä luulen, että moni muukin on kysynyt sitä, että miksi tulit saareen asumaan? Mitä siihen vastaisi? No minä sanon niin, että se on rauhallinen. Ja kun ihminen on luontoon oikein pienestä pitäen tottunut, niin se halvaa rauha. Se halvaa rauha. En ole kadun, enkä kavun vieläkään. Vaikka olen jota 90 kävelemässä ja tuota, ei kavu. Joo. Se on kaikkiin. Se on kaikki tärkein elämässä, se oma rauha. Vaikkei tuo salmi ole tuossa kuin semmoinen rapea kilometri, niin sinne jää suuri ja paha maailma tuonne ja täällä on oma elämä. Täällä on täysin oma elämä. Täysin oma elämä. Joo. Että tuo vesi suojaa. Ei kyllä suojaa. Mutta kyllä he tuota kesän. Tämä minä kyllä sanon, että kyllä ne talvella kaikki aina sitä kauhistuvan, että miten siellä saaressa ja että eikä siellä ole maiteja asunut. Mutta sanon minä, kun kesää tulee ja ne kokkoutua kaikesta maailmasta Tukholmaa myöten, niin niin on heti tämä saari täynnä marjan aikana niin kuin se. Täältä ei lopusta, joka astuu täällä saarossa, niin ei tahdo kohta syömä marjaa kirjaa. Ja no niin ahneet. Niin ahneet. Ja talve voittivat, että kun täällä asut. Eikö tämä ole? Tämä on kumma jälki ihminen. Se on semmoinen marja, joka on kesällä makea ja talvella hapan tämä saari. Niin se on. Niin se on. No mikäpä siinä, nehän on kaikki. Kaikkihan on luotu ruoaksi itselle kellekin. Mutta onhan tuntuuhan se väliin juuri ilkeltä, kun aivan näkyä sille. No minkälaiseksi saari tekee ihmisen? Muovaako se toisenlaisen ihmisen saarelaisesta kuin tuolla mantereella asuva? Se on tuota aika rauhallinen. No, kyllä siinä on vähän väliä. On se. Ja yleensä, kun ihminen astuu, näkee sen ja itsestäkin tuntee, mutta kun sitä on niin kauhean paljon ollut tuolla luonnon vapaudessa, no sehän, eihän sillä ole mitään tekemistä kenen kanssa. Se on niin kuin muukin, että se luonto kypsyttää sen niin mukavasti, että se on rauhallista. Ja se on sitten samalla semmoinen, joka luonnossa paljon on, niin tuota, kyllä se siinä on niin suuri väli, joka on paljon luonnossa ja taas ne, jotka ei ole. Siinä on niin iso väli, että sitä ei arvaa. Nytkin tänä talvena, niin kun olen joka paikassa ja tutkineet, että pakkanen pannee puuhamo. Pakkanen pannu puu. Miettä, voi hyvä isä, että sen verran kun on metsistä kulkenut, että ei luonto vaan näin. Ei yhtään vuotta ole, ettei puusta hakoa variten petäjästä. Ja toisin vuosin olen omiin silmin katsonut, kun
paikoin ollut, että se on ihan ruskeana. Että on itsellekin tullut semmoinen arvio, että ei kukaan ole kuollut. Mitä sitä hullua on seuraavana vuonna vasta se vihreä. Se luopi niin kuin muukin luomakunta. Karvan ja höyki. Aivan yhteen lain. Mutta mänty luopi vähitellen. Mutta paikoin on kyllä aivan, että olen vaan kattonut. Olen yhdessä kuusikossakin nyt oikein vehevää kuusikko, eikä kaukana olekaan tuossa. Oikein kommeita kattara. Tässä oli yhtenä talvena sitten, kun minä olin mun mies katsonut, että no voi mahdoton paikka, miten nuo puut on noin kuudetun tolalla punaisen. Kukaan ne kuolee. No mietin, että no ei tietenkään, että luoma kun tää luopi karvat aina silloin tällä. Ja toisena vuonna niin vihreäiset ja komeainen, kun olisi ikäänä olen punaisen oksioon. Ja nyt oikein rohehtorit tutkineet ja pakkanen. Joo. Minä myös sanoin heti varsin, että tämä on tuntematon asia heille. Ja ne ei ole luonnossa olleet ja näin. No minkälainen tuo sääriiton aika on? No se ei ole paljon minkäänlainen, toisinhan päästään aivan äkkiä pyliin. Aivan äkkiä. Se ei ole kyllä kiusa. Nyt on tänä syksynä kaikkiin pahimman kiusannut. 2 viikkoa meni, ettei mantereessa käyty. Useinhan vaalit on syksyllä. On kunnallisvaalit ja valtiolliset vaalit. No, ne oletko aina päästy äänestämään? Ei päästykään. Nyt oli mullakin ensimmäinen kerta, kun vaaliin pääsi. Kun tuoda... Eihän sitä enää vanhuudessa, se on aika märkä ja sitten tämä väri tuonne kävi. Ja kun sieltäkään ei päästy kuin yksi ainoa mies yli. Kun se railo oli, mutta se löi sitten sitä lunta, niin sen railon täytyy tehdä siinä huudessa. Muuta ei saaresta käynyt. Se oli ennätys syksy siihen mennessä ja siihen asiaan. Mutta saarelainenhan osaa varustaa sen sääriiton varalle. No ei ole ollut minkäänlaista kuvitustakaan siitä. Senhän täytyy, niin kuin muukin luomakunta, niin koota kassa. Koota kassa, että jos tulee pitkä aika, niin ei, se saa pikaa aivan rauhassa kököttää sen puolesta. Joo, se täytyy senkin varaan. Ja ihminenhän oppii kaikki. Joo. Ei niin huonossa paikassa asu, että ne ei opi siihen asumapaikkaan pärjää. Kyllä se konsepti.
vaikka minkälaista aikaa, huonoa ja hyvää. Mutta tuo oli kyllä tuo mettähommas oli kyllä täysin yllätys, olis koskaan osannut ajatella tuommoiseksi mettäpaikaksi. En koskaan. Sillan aikana oli vuoni, jossa Justus Montteli, josta tuli kasviteinen prohoissa. Joo. Niin tuona oli metsää hoitettu. Ja se talvella, kun ajettiin tukit sieltä mettästä, niin se kesällä karsitutti ne latvakki. Ja siellä kun kulki, niin se näytti siltä, että siellä on koskaan mitään otettu. Joo. Ja sieltä sai sitten tuoda, jotka halusit, niin semmoisella pienellä verolla ottaa sitä polttopuuta. Sieltä valmiiksi karsittiin puuta. Joo. Nyt jätet saa kaikki sinne. Voi että siellä on jätepuuta. No, laho tuo hinta sitten. Ja sitten alkaa monen herran kilometrin, kymmeniä kilometriä kohta, ennen kuin saa pitää se semmoisiin paikkoon, mistä saa tavallista polttopuuta. Mutta paljon menee hukkaan. Kyllä menee paljon. Se ei ole enää luontoa. Ei. Ja niin varma on, että kun tuota, eihän täällä pohjoisesta kauan piisaa tuota mettähommaa. Ja sanon vielä, ennen kuin tämä puu on mikään niitä nyt istutetaan, kun se ei taho millehän täällä, se on niin hiasta kasvua, ei taho kasvua. Niin tuoda, että mitä ne silloin se tuleva polvi tekee. Että jos ei robotit ala elättämään niitä, niin huonosti käy. Joo. Kyllä niistä. Tuolla mallilla tulee, että kun se kaikki maa puhdistetaan, no eihän siellä ole sitä oikeastaan sitä luontaiselinkeinoakaan. Ei sieltä saa mettästä riistaa eikä mitään. Nämä kaikki häviää. No pystyisikö nuori kansa vielä elättämään itsensä mettästä ottamaan leipänsä? No mitä sitä tuolla mallilla? Kyllä se nyt tuoda, nyt mitä on tätä mettää jäljellä, niin ne tietenkin sieltä jollakin lailla saava, mutta kyllä se on semmoista katkeraa hommaa se on parempi. Kyllä mä olen nähnyt aivan selvin silmin, mä olen vasite käynyt katsomassa ne entiset hyvät pyytömaat. Ja kun nyt kaikki aukastui, yhden ainoan riekonpien näin siellä ja 3-4 jäniksen jälkeen. Eikä mitään muuta. Joku hirvi siellä oli semmoisessa ruoassa. Joo. Niitä parhaiten oli. Mutta muuta ei. Isompaa lintua ei yhtään. Ei oravan jälkeen. Ei mitään. Kyllä se oli niin autuhan näköinen, että kyllä minä laskin, että kyllä se on joku puhas arkki, että ei mitään kirjoitettu. Ei siellä jälkejä ollut. Eikä se ole mitä nyt on tätä nuorta polvea, niin se ei ole vielä sen iässä siinä kunnossa, niin kuin se on ollut nyt nuo mettä. Ei koskaan. Ei. Mutta kyllä sitä on. Nopa tämä kalavilja, miten se on säilynyt? Mikä tuo kala? Kalavilja, niin. No kyllä sitä vain, kyllä se vain näyttää, että kyllä se tuoda aika hyvin se on pysynyt. Kyllä monikin väittää, että se on mennyt vähäksi, mutta kyllä se ei ole vähänä, kun se liikahtaa. Ei ole vähänä. Joo, kyllä se tuoda semmoinen asia on,
että kalakin hän on luomakun. Ja jos sitä tulee niin paljon, että siltä loppuu ruoka, niin se lähtee. Ja me lähemmä kaikki, jos meiltä loppuu ruoka, niin se on pakko johonkin lähteä. Ja se silloin menee melko tyhjäksi. Me olen nähnyt senkin, että ei se mahdottomia järvikään ruoki kalla. Ei. No, mutta sehän on hyvä, että sitä pyydetään sitten. Se on hyvä. Se pidättää järven kunnossa. Täällä on pyydetty ilmoisen ikänsä ja kovasti. Ja kala ei alkuunkaan meinannutkaan loppua. Se oli aina ja hyvässä kunnossa. Joo. Nuottia oli paljon ja sitä pyydetty. Kaikille riitti. Kaikille riitti. Kaikille riitti. Joo. Ja kyllä sekään ei ole hyvä. Olen sen nähnyt tuoda, että kun vähän pyydettiin, vaikka minä kyllä yllytin, että pyytäkää Veikkoset, kun on niin hyvää kallaa. Tuossa Nivunkijärvessä. Ne oli kauhean isoa muikkua. Ja mehän sen oikeastaan sen muikun alun sinne veikin, siinä ei ollut siikaa siinä vaikka. Niin nehän ei raskineet pyytä. Ja selvä tosi, kun se lähti, niin tuskin suku on saattanut jää. Mutta loppu se sillin ruoka. Se lähti. Ja niin tekee kaikki muukin luomakunta kuin ruoka loppu. Niin on häipyneet täältäkin kaikki nuo metsän riistat ja muut kuin töyriksi, eikä suoja. Ja viimein käy ihmisellekin niin. Jaa, se käy. Ja varmasti tuolla mallilla käypi, niin kuin nyt ollaan menossa. Ei ole hyvä. Eikä ihminen luule, että hän on luomakunnan herra, mutta Siinä jääpi toiseksi. No voiko niin sanoa, että kala on tämän perän pitänyt hengissä? Kyllä niin on. Se on täysin luontaiselinkeino pitänyt tämän ihmiset täällä. Ja ne on vain sitten vaurastuneet. Mutta oli toisenlainen oli silloin. Taloissa tehtiin viljeltiin ohraa. Paljon taloja, että niissä oli täysin leipä omasta maasta ympäri vuoden. Karjasta tuli voi ja maitoja. Ei näillä ollut mitään hätää, jos sitä rahaa ei paljon ollutkaan. Ja järvi oli aina ne. Ja se on kyllä saapi sanoa, että se on tähän päivään saakka ollut, että ainakin minun kohdalle, että se on aivan niin kuin aina. Ja pari verkkoa mulla on ollut monta vuotta tuossa niemessä aina talona. Niin aina on syömään päässyt, kun on käynyt katsomassa. Joo, eikä tavallaan silloin täysin aina. Mutta nyt tämä järvi, kun tämä on niin äärettömän puhas vesinen järvi, ja kun se hetkeistä suurin osa, se on pieni osa, mitä tulee muualta, paitsi lumeesta, ja tulee aivan hetkeistä tämä vesi. Mutta nyt, jos tämä vesi, kun se on niin puhas ja makea, että sitä käytetään täysin ruokaveteen, nyt jos se saastutetaan tuolla kalaviljelyslaitoksella, niin sanon minä, että se on koko vahinko, että sitten ei kukaan osaa kuvitellakaan, että se on niin suuri arvo, että se on korvaamaton. Se on korvaamaton arvo. Ja paha vaara näyttää olevan nyt. Ja aika paha. Ja siinä on se järvi,
mikä oli luontaisena se Neustojärvi. No, tästä oli sitten luonnon oja siitä järvestä. Ai, hyvä oja. Veneellä kuljetti. Miekalla kulkeen oikein nuotan kanssa. Niin tuota, siellä oli hyvä, iso, komea piika. Ja nyt kun tuo laitettiin, sitten laitettiin, että siinä kasvoi, että sehän näin luontaisesti siian poika. Ja niin kuin siinä tehtiin. Mutta tuota, ensinnä kun siinä oli tietenkin sitä roskakallaa vähin ahventa ja haukkia, kun sitä se kanava kaivi, niin sitten kun se myrkytettiin, se järvi, ja kun sitten se ison veen matkassa kaikki se rapa löysättiin sieltä järvestä tulee, ja se pyhkäsi heti tulemaan, että tuolta nuo saaret näkyvät, niin niitä noin kalaa lähti Nuulankin perältä pois. Kerta kaikkiaan. Ja että oli hyvänen aikana, että kun se löytätti se myrkkyrapa sieltä. No eihän kalaa tietenkään puhtauveen kalaa, niin se on kauhean ranttu. No hetihän se lähti pois. Ja se lähti tarkoon. Joo. Ja nyt siinä sitten luontaisesti kasutettiin. Ranttu. No hetihän se lähti pois. Ja se lähti tarkoon. Joo. No nyt siinä sitten luontaisesti kasutetaan sitä siian poikaa. Se on hyvä järvi siian. Ja siinä vain ne siian pojaa, mitä on kasutettu, niin ne kasvavat aika hyvin. Joo. Ja niitä sitä löydetään sitten. Mutta nythän kansa on noussut sitä Leustojärveä vastaan. No sitä on noussut, mutta kun siinäkin, niin sillä lailla aivan niin kuin sallaa pelataan, että ei vain päästä tietämään alkukaan, mitä hommaa oikein on tekeilläkään. Joo. No pidätkö niitä ihmisiä asiantuntijoina, jotka siinä pelaavat ja ovat myös? No ei. Ne on aivan tuntemattomat luonnon oloilla. Aivan tuntemattomat. Että kyllä minä sanon, että kyllä täällä, vaikka olet koulujaksaan käyty, niin saman verran luonnosta tietää. Kyllä. Siinähän on paljon myötä semmoisiakin ihmisiä, joiden leipä ei ole luonnosta kiinni mitenkään. Niin onkin. Ajamassa joo, sitä. Joo, ne on vain oman leipänsä eteen hommaavat ja vaikka olisi saavi sanoa, että loppujen lopuista vaikka olisi miljoona kansa, niin tämä ei ole mitkään. Se on vain heidän yhden, kahden, kolmen hengen leipä. Joo, niin pienillä leivällä murretaan suurelta kansalta ruoka pois. No miten uskot, miten tuon Leustojärven kanssa käypi? No kyllä minusta tuntuu, että ne kaikella vääryydellä sen puliveivaa, vaan että kyllä se aika lähellä on, että ne ei vielä siihen tiedä. Ajatteleeko muu täkäläinen kansa niin kuin sinä? Kyllä täällä on joka ainoa ja vielä laajemmalta. Meillä on silmiin nähtävästi jo koettuneet hommat. Mitä tulee? Niin, mitä tulee. Tuossa käsärkilompolo meni aivan olematon. Sinä olet sitä mieltä, että ihmisen ei pitäisi ylän paljon puuttua luonnonjärjestykseen. Ei vain. Siinä käypi huonosti. Ja kaikille luomakunnalle pitäisi olla elämän tila. Kaikille luomakunnalle. Ja kun sitä ei ole vastakkaan semmoista, että se ei pidä maasta ja veestä elää. Ja niistä se kasvaa. Ei. Kaikki. Kyllä sinä. Kyllä siinä on. Ja
Ja tuota luomakuntaakin niin tuota ylhäänsä kun ajattelee. Entiset ihmiset olivat semmoiset, että sillähän elettiin pyytämällä hirmuisen paljon, kun oli oravaa ja kaikkea. Ja niin varma oli, että kun tuota se helmikuun loppuun, aivan loppu, ei ihan loppukaan saakka oravoitu. Se jätettiin rauhaan, sitten orava, kun se tulee se juoksuaika. Se jätettiin rauhaan. Ja kaikki linnut ja linnut ja muut, sieltä ei koskaan otettu viimistä. Siellä semmoista on ollut minun elämässä. Ja kun on seurannut, pyytämiehen on ollut ennen ja minä olen ollut kans poikasesta saakka. Ja mulla on sama luonto vielä, että aina pitäisi jättää, ei viimisiä saisi ottaa. Mutta nykyihminen tahtoo viiä viimeisen. Ja se vie. Ja sitten tuoda, olen sitäkin kauhistunut aina, että nyt kun tuota riista tietenkin alkoi häviämään tuo avohakkuuteen, niin ihmiset aloin laittamaan sitten kiikariin kiväriä. Laskettaisi näitä vetiä menemään. Joo. Sitten se tutustuisi ja se pysyisi paremmin näissä ylävesissä, kun on puhtaat veet. Nytkin on tuoda, että ne ei ole mahdoton aikakolin, että se istutuksilla tämäkin järvi pidetään kunnossa. Kyllä minä sanon, että se on päinvastoin. Ennen ollut minkäänlaista istutusta ja kallaa oli joka paikka täynnä. Ja pyydettiin pienenä. No verkon silmäkki oli 30 millin jataverkko. Ja nuotan perä oli 7,5 kertaa. Ja tämmöisillä nuotilla veettiin. Ja kala ei loppu. Aina se iso kala, niin eihän se tiheän verkkoon mene. Näitä oli sitten järvestä tietenkin paljon, mutta tämähän piti sen tasapainon, että se oli aina saman verran kasvamassa uutta. Ja sillä lailla se jatkuvalla syötällä, luontolaja, semmoista se on. Että nyt semmoisetkin ihmiset, joiden elämä ei ole luonnossa kiinni, järvissä ja metsissä, niin pakkaavat puuttumaan niihin asioihin niin paljon. No niinhän ne tekee. Ne ajavat sitä omaa leipää, ja että saadaan joka paikkaan virkoja. Ja tällä lailla kansanriepu joutuu sitten veroissa maksamaan. Kansahan se on, joka kaikki kunnossa pitää. Että ei se ole valtio, kansa on valtio.
Näin on asia. Kansasta ne lähtee kaikki, mitä hommattaa. No näkkehän sen. Nyt kaikki nuo vettästön luvat ja kaikki, mitä pyydetäänkin, niin aina vain nousevat lisää. No johan se on selvä, mitä enemmän on työntekijöitä, niin sitä enemmän ne vaativa rahaa. Sitä enemmän. Ja loppujen lopusta, niin sitten tämä tässä saapii sanoa, että kohta minä sanon, että ne syövät loppujen lopusta tämän Lapinkin aivan niin kuin täytettä ja vittu. Ja kyllä se niin käy. Ei kerralla mitään asukkaan ole tekemistä. No ja minun käsitys on semmoinen, että niillä on täysi houkutus, että tämä on perinteinen Lapin asukas. Niin se hävitetään niin nuukkaan, että sillä tulee loppujen lopusta hätä. Eihän se saa itse sitten mitään suuhun pantamaan, sieltä luonnosta kanottaa. Ne tulevat kaikki sanoo, että isokenkäret tulevat sitten, tuo kettuhommakin, niin nyt kun sitäkin alettiin rauhoittaa. No sieltä ei ole vuosi kovin pitkiä aikoja ennen kuin alkaa olla koiramiehiä kettumettässä. Suuret eväslaukut ja kauheat kiväärit ja olen kertaa laukevat haulikot. Se on rauha mennyt. Kun se oikein ahtaaksi ihminen panhaan tuollaisilla pyöreillä lailla, joita ei ymmärräkään, saapi sanoa, että tavalliset ihmiset ei ymmärräkään kaikki. No se loppujen lopusta niin sinnitytetään se ihminen, että saattaa täällä käydä vielä, jos tätä jatkuu kymmeniä vuosia, että saattaa täällä käydä vielä niin, että se tulee niin kuin tuolla muuallakin maailmassa aletaan tekemään kaikkia. Että siellä ei enää katsota, mitä tehdään loppujen lopuksi. Kun se kylliksi piinataan ja sinnitetään ihminen. Petos on ihminenkin. Joo, näin on. Miten sinä uskot, että maailman käypi? Mihin ollaan menossa? Niin ollaan menossa. Me ollaan menossa aika lailla loppua kohden. Aika lailla loppua kohe. Joo. Ei. Eikä tuokkaan. Se on aivan väärin ajateltu, että aletaan kaiken maailman asteita ja kaikkia hommaa. Että se tulee vielä se aika, että niitä aletaan kovettelemaan. Ja jos yksi alkaa, silloin alkaa kaikki. Se on samanlainen. Samanlainen ennen kuin näitä tätä sottaa, mikä tässä on ollut jälkijääneenä. Silloin juuri kun niitä asteita alettiin uusimaan kaikki. Minä sanoin, että ei niitä sitä varten tehdä, että niitä ei aleta vielä kokeilemaan. Ja niin tehtiin. Ja niin kävi. Ja kyllä nytkin on, että kyllä se vielä räsähtää. Paha vaara on. Kyllä. Nykymaailmassa on paljon näitä luonnon tutkijoita ja ylipäänsä paljon kirjoitetaan teidän ihmisten ja luonnon elämästä. Minkä arvon sinä annat tämmöisille kirjoituksille? No kyllä monesti antanut huonot arvot. Ja kirjoitetaan semmoista, jota ei perinpohjin ole itse tutkinut ja nähnyt. Ja kun se pitää nähdä kaikkia ja seurata. Ei se ole sillä, että yhtenä vuonna seuraa, mutta kun läpi elämänsä seuraa, niin siinä kyllä selviää. Sitä ei voi kirjoista oppia. Ei varmasti opi.
No kun se, ja kun siellä kaikki nuo pyytöhommakin, niin kun sen saapi sanoa, että kun on kaikki läpi käynyt sen, melko varmasti tietää, mistä luonnon elukka kulkee. Ja vaikka olisi kuinka outo elukka, niin kyllä se tulee samoja seutuja. Kyllä, ei siitä mihinkään pääse. Ne on itsellä kullakin hänen karttansa. Olen sanonut, että monet ihmiset luulevat, että he on viisaammat kuin luomakunta. Hyvä isä, ei niillä tarvitse olla kartta. Ja nuo linnukki, kun ne tulevat mistä maailmasta saakka tänne, pohjoiseen, pesille. Ja niillä ei ole minkäänlaista karttaa. Ja ne pojat pyhkäsevät veneen. Ja perillä on siellä ja perillä on täällä, kun tulee. Ei viiraa. Ja samanlaiset tuntomerkit kuin ihmisellä, että missä sillä on se pesimäpaikka. Niin se on aivan varma, että se tulee samalle paikalle. Tästä pirtistä näkyy toisesta ikkunasta tuonne kartanolle päin ja toisesta tuonne lännen puolelle tuolle salmelle ja siinä tuo tikkatie, jota äsken tänne tulin. Tiäisiä näyttää käyvän vilkkaasti tuossa lintulaudalla. Elämän merkkinä sekin on tässä kovassa talvessa. Tässä Kangosvillen kanssa jutelleet kelpokappaleen saaressa elävän, luonnosta elantosta saavan ihmisen elämästä. Mutta minä jo tuolla reslassa istuessani, nähdessäni tämän rantaviivan kuuset ja hongat, päätin, että minäpä kysyn äijältä, minkälaiset kaverit hänellä on täällä, nämä puut, hongat, kuuset, koijut. Mitä hän niistä ajattelee? Tuommoinen kynttiläkuusi. Minkälainen puu se on? No luoja laittanut senkin, että se on ihmiselle kauheus. Ja luomakunnalle, niin kuin oravillekin, niin, ja käpylintuille. Vuorotellen se vaihtaa, niillä on ruoka siellä sama. Ja ihmisellä on silmäkauheus. Ja puuta ei saisi talon ympäriltä ottaa millehän pois. Tässä on ollut suuria kuusia. Tässä on ollut suuria, aivan valtavia. Aivan valtavia kokoonsa. Mä tuosta ihan keskellä
keskellä kartanoa semmoinen kuusi, että tuommoista tavallista tukkipuuta niin tuli tuoda se latva vahvuuskin, niin se oli sinne 7 tuumaa, niin 3 leikkoa. Aivan tavallista. Ja sitten vielä jatkolatva. Ja se alkoi kauhistuttamaan, että jos se kaatuu, sattuu myrskyllä kaatumaan, niin se särkee katon taloon. Täytyy kaataa. Mutta en ole kyllä, ja kyllä näkyykin, että ei ole kyllä säästetty on. Ja tuosta on myrsky kaatanut. Siitä on kaatanut myrsky, joo. Ne vei 6 puuta tuosta. Mutta siinä ne 2 valtavaa kuusta oli aivan, voi jo, etten oli komeat ja suuret. Eli tämä aivan moni ihmetteli ja moni puhuu, että nämä pitäisi kaataa tästä ympäri. Voi puut, minä olette ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Mutta sitä vastenhan ne on luotu. Ja se on luja puu. Niin kuusi. Niin. Se on luja. Se on varmasti luja puu. Minä olen venheitäkin tehnyt 2 kuusilaijoista. Ja ne on sitten niin keveät, että ne ei liekainu mille. Ei mille. Ne kulkuvat kuin korkkivees. Joo. Sitä kyllä turhaan lastetta. Minä olen nyt lukenut lehdessä, että kun se 6 ei kelpaa ennätteiden niin kuin massaksi. Minä olen sanonut, että kyllä voi hyvä isän ei jossain. Te tuhlathan sekin vai? Joo. Ja se on hyvä asepuu kyllä. Ja se on hyvä. Ja kaikki venheen airot, melat, kaikki ei kun 6 puusta ole tehty. Että se on niin köykästä puuta ja lujia. Se on näin. Se on näin. Ja minä kyllä kaipaan noita kuusia. Ja se on monen suojan tarjonnut metsän kulkijalle. Voi voi. Kyllä se on niin hyvän suojan tarjonnut, että minä olen ilman tulitta nukkunut suuren kuusen alla kuurakelin aikana, kävelykelin aikana, lunta oli maassa vähän. Niin 2 juuren mukaan. Pusero päällä. Tuolla Outakero ja Jäkäskero kuru. Sautto pimeä ja tuota. Kyllä siinä oli honka vieressä. Mutta päätin, että mie keitän siinä kahvia ja syön ja pistän siihen kuusen juuren mukaan leppää. Ja eihän mie aamulla mikä aika, hän oli siinä 5 taisi olla kello syksynä. Niin se alkaa kuulumaan, että sieltä ääntän, että äijä. Mutta minä päättän, mutta mikä tänne tulee? No kun minä hyppään ylös, eihän mulla ollut tietenkään muuta kuin se kahvi tuli sijaan. Joo. No minä aloin katsoa, minä varsin hoksasin nyt, mutta varmasti se on huukkaja. Ja kun se sille mallille ääti unipäihin kuuluu. Minä aloin katsoa, että no on tietenkin tuossa pitkä kuusi oli. Pitkä kuusi. Minä näin, että siellä on pönttö kuusella ilmaa vasten. No minä tietenkin käydessä rauhassa kokoisin siihen niitä oksia, tein tulet ja aloin kahvinkeitto. Ja kun se näki, että minä tulet tehdä, niin voi, se alkoi niin kuin koiran penikka haukkumaan. Ja sitten puhalsi niin kuin piipari ja lähti lentää. Minä ajattelin, että no niin vain, että se nyt tutki tietenkin, että jos olen kuollut, mutta kun olet herällä, niin hän lähti. Joo, että ei mitään hätää. Että kyllä se oli. Ja siinä sautto, ja siellä on ne hongat tänäkin päivänä pystössä, mitkä meinasin hakata sitä tuli. No minkälainen puu on vanha honka? No se on kyllä tulipuu. Hyvä. Ja hyvä taas kulukumahankin, mutta noin veessäkin, mutta ei se muuta, että tulipuus on hyvä. Paljon tietäis nekin muistella, jos osaisivat muistella. Voi, kyllä ne tietäisi. Kyllä se tuntuu tosiaan kun katsoo niitä iän vannoita, niin kuin tässä saaressa oli aivan, mikäpä sen tietää, kuinka vanhoja petäjiä oli.
vanhoja. Ja tuoda tähän rakennukseen, kun tartti sitten noita pelkkapuita. Ja tuommoiset pelkat sahattiin ja tätä vaan kirkkelin. Täysi pitkinä on ne pelkat tässä rakennuksessa. Täysi pitkinä on tuolla vintillä. Joo. Ja kyllä se. Ja ne on kaikki, saamme sanoa, että ne on kaikki. Kaikki luojalle tarpeelliset yksi muuraitekki. Joo. Ne on kaikki. Nopa koivu. No koivu. Koivuhan on oikein käyttötavara. Niistähän ne tehdään reet. Ja kaikki tuommoiset kovemmat aineet, sivakat ja muut. Ja kirvesvarret. Ja kirvesvarret, taikonvarret. Mullahan aina sopivan koivun näen, niin, ja tuon liiterin kirvesvarren kuivaamaan valon. Ja samoin lapionvarret, taikonvarret ja muut. Ja täällä pohjoisessa niin se on niin paljon kovempi se koivu, että tuoda ei etelän koivusta, jos on sivakka, niin se on heti hampula kuin hangessa ei. Tämä pohjoisen koivu ei. Se on liukas. Ja se on aina liukas. Se on niin hyvä asepuu koivun, että ei usko. Ja mä minua aivan kauhistuttaa tuolla Kangosjärvessä silloin, kun siellä oli oikein niitä rekimestaria, hevosen rekiä ja kaikkia. Kangosselässä oli oikein järjetön komea koivikko, että sitä aivan harvoin on. Ja sieltä kaikki sen koivut, tarvepuut, hai. No sitten kun tuli tämä osarahomma, niin voi saapi sanoa, että saatu tuhansia kuutioita ne koivut maahan. Ja kyllä siellä meni, että niin mahdottoman komeaa koivua. Tietää se, josta kaikki tukkireen jalakset, hevosen rekki ja muihin, niin sieltä ne asukkaat nouvat. Ja kun niitä ei tehty edes haloksikkaan, väylä niin lähellä siinä. Kyllä Einari niin kauan kuin eli, niin se aina puhui siitä, että kun semmoinen koivikko viitettiin häviin. Se kyllä puu on ja se on luotu ihmisiä varten. Puu on luotu ja ihminen on pitänyt itse oppia niistä katsomaan kaikki. Koriperheet ja muu. Joku semmoinen, kun menee hakemaan koriperheitä metsästä, niin osaa ajatellakaan nykyisin, missä on pärepuu ja missä ei. No. Eikä tunne, mikä on hyvä ja mikä kelpaa ja mikä ei. Ei tunne puuta. Mutta kun niitä on poikaista saakka niitä kaikkia semmoisia tehnyt ja sitten vanhemmat sanovat, että minkälaiset on puu. Että mistä tullaan. Että no siihen ja siihen hyvä. Niin se on jäänyt niin tarkoin mielelle ja sen on itse sitten saanut kokea, että näin asia on. Näin asia on. Ne on silloin aikana, ei ole ollut.